Okei, valmista tuli seuraavalla sivulla pääset tutustumaan ehdokkaisiin tarkemmin. Siirry tuloksiin. Sopivimmat ehdokkaat. Ville Merinen, SDP, 91%. Mutta eikö tämä ole se terapeutti Ville? Kyllä, tämä on terapeutti Ville. Yhtä paljon kuitenkin on yhteistä Henriina Rantalalla, joka on kokoomuslainen. Nurmijärvi Uusimaa, 91% hänenkin kanssa. Riku Nieminen, vitun munapää, ei kun munamies, anteeksi. Vasemmistoliitto, 90%. Niina Ratilainen, vihreä, 90%. Patrick Liljeström, Vantaa Uusimaa, 88%. Mikä vittu on AP? Mä sain yhtä paljon käytännössä, yhtä paljon yhteistä me ollaan käytännössä SDP-läisen, kokoomuslaisen, vasemmistolaisen ja vihreän kanssa. Tää nimenomaan on hyvin pitkälti se, minkä takia vaalikoneisiin on tosi vaikea luottaa. Kuten nähdään, se minkä takia mun arvot todennäköisesti kohtaa näiden molempien kanssa on, koska molemmat on arvoliberaaleja. Molemmat on arvoliberaaleja ja mitäs kysymyksiä täällä oli semmoisia, jotka viittasi suoraan talouspolitiikkaan. Niin kuin talouspoliittisesti merkittäviä kysymyksiä ei ollut hirveän paljon ja ne on Eurooppa-tasoisia, ne ei kosketa suoraan Suomeen. Mikä saa aikaan sen, että enemmän kysymys on, ootko konservatiivi vai liberaali. Ja tässä huomaa, että näiden kanssa me ollaan about samalla tasolla. Riku Nieminen, otetaan Niina Raitilainen kanssa tuohon vielä. Missäs hän on? Hän on siellä enemmän vasemmistoliberaali reunassa. Ja Niina on enemmän liberaali kuin vasemmistolainen, mutta se silti molempia. Niin kuin kaikki näitä yhdistää se, että kaikki on liberaaleja. Kaikki nämä on liberaaleja, mutta niin kuin kuten nähdään, tosissaan niin kuin mulla on yhtä paljon on Kokkarin ja SDPn kanssa, vaikka toinen on niin kuin mitä, 3/4 oikeistolainen ja toinen on niin kuin mitä puolet vasemmistolaisen kentästä kokonaan. Et niin kuin, kyllä tämä kertoo aika paljon siitä, että eipä tämä kovin tarkkaa kuvausta anna siitä, että miten tarkasti nämä vastaa mun arvoja. Se on enemmän kysymys siitä, että mitä arvoja nämä vastaa, koska toisin kuin vaalikone olettaa, kaikki kysymykset ei ole minulle samanarvoisia keskenään. Arvokysymykset, ihmisoikeuteen liittyvät arvokysymykset on mulle merkittävämpiä kuin yksittäiset verokysymykset esimerkiksi, mutta tämä olettaa, että mä välitän kaikesta yhtä paljon. Kun teette vaalikoneita, suhtautukaa niihin varauksella ja käykää mieluummin tutustumaan ehdokkaiden vastauksiin, että mitä ehdokkaat on vastannut kysymyksiin, minkä lisäksi tosiaan on tosi helppo kusettaa. Okei, me tehdään itse asiassa just to make a point. Vaalikonetta on helppo kusettaa. Aloitetaan. Tehdään näin, jätä vastaamatta. Jätä vastaamatta. Vastaamatta. Ja vastaamatta. Vastataan tähän jokseenkin samaa mieltä, koska tää on hyvin, hyvin kevyt vastaus. Mennään katsomaan. Tani Airaksisen kanssa 100%. Eva Biaudet 100%, Samuel Broman 100%, Oskar Byman 100%, Jesse Eckermann 100%. Ja mitä tämä kertoo meille? Kertoo siitä, että jos me ollaan epävarmoja, kun me täytetään vaalikone, tai jos me ollaan epävarmoja, niin se tarkoittaa sitä, että se näyttää meille, että me ollaan enemmän samaa mieltä kuin mitä me oikeasti ollaankaan. Tämä on jotain, mitä ehdokkaat käyttää välillä törkeästi hyödykseen. Tämän perusteella, tämä nyt arvioi kaiken tämän tuon mun yhden vastauksen perusteella. Ja vaan, koska mulla oli vaan yksi vastaus, niin sen perusteella se on silleen, että okei, mä oon 100% samaa mieltä noiden kanssa. Eli kun te menette tekee vaalikoneet, eri vaalikoneet toimii pikkusen eri tavalla. Mutta ymmärtäkää se, että tämä antaa harhaisen kuvan. Jos te vastatte paljon
että jätätte paljon vastaamatta, niin te olette paljon aggressiivisemmin jonkun kanssa samaa mieltä. Ei sen takia, että ne ei osaisi vastata itse, vaan sen takia, koska vaalikone vaan toimii silleen, että se vaan, tämä vaalikone, Ylen vaalikone nyt niin selvästi toimii niin, että se jättää kokonaan huomiotta sen, että sulla ehkä olisi joku preferenssi. Toi ei ole tuommoinen keskivaihtoehtokysymys. Katsotaas, Iltalehti. Iltalehti on yleensä ollut se, mitä mä oon haukkunut eniten. Iltalehden, okei. No niin, Iltalehden vaalikunnalla päästään tekemään tätä temppua. Nimenomaan, eli mennään nyt nimenomaan tällä neutraalilinjalla kaikkiin. Neutraalilinjalla mennään kaikkiin. Ja katsotaas, mikä on meidän lopputulos, kun ollaan kaikkeen vastattu neutraalisti. Tämä on just tämä, mitä pystyy käyttämään törkeästi hyväkseen. Minulle sopivin ehdokas europarlamenttiin on Johanna Leponiemi, Liike Nyt. Liike Nyt. Katsotaas ehdokkaan vaalikonevastaukset. Sillä oli 20 vastauksesta 9 oli neutraalia, mikä on luonnollisesti harhaanjohtavaa. Puolin vastauksista sillä toisaan ei ollut suoraa vastausta. Sehän ei kerro mulle ihmisen arvomaailmasta mitään, se vaan kertoo, että se ei vastaa kysymykseen. Kysymyksiä toki on monesti vaikea vastata, nimenomaan just sen takia, että just sen takia, että noin monesti kysymykset kaipaisi nyansseja, mitä niissä ei ole. Mutta kuten tässä huomattiin, sillä puolet vastauksista oli neutraaleja, ja loput meni keskiarvon kautta niin, että mulla on 83% sen kanssa yhteistä. Tämä ei ollut läheskään yhtä törkeätä kuin mitä viime eduskuntavaaleissa. Viime eduskuntavaaleissa oli Iltalehdellä, täällä oli useampi, joiden kanssa mulla tuli 100%, kun vastasin kaikkein neutraali. Mä en tiedä, onko ne poistanut nämä vastaukset, vai eikö täällä nimenomaan ole näitä aivan laitapuolueita, jotka, joilla on mitään ongelmaa kusettaa aivan suoralta kädeltä. Mun niin kuin tässäkin kohtaa jälleen kerran me huomataan, että on tosi epätarkkaa. Jos kaikki vastaukset, mulla on neutraali, ja silti mä oon 83% samaa mieltä edelleen Johannan kanssa. Kun vastaatte vaalikoneisiin, valitkaa itsellenne merkittävimmät aiheet ja jättäkää muihin vastaamatta. Ei neutraalivastauksia, vaan jättäkää niihin vastaamatta. Koska sitten me saadaan enemmän se arvotus sinne, että okei, nämä on ne kysymykset, mistä minä välitän. Neutraalivastaukset ei ole hyviä, koska se tarkoittaa, että sä oot aina jonkin verran samaa mieltä jonkun kanssa. Etenkin jos se vastaa kanssa neutraali. Tämmöisen ihmisen pitäisi jättää vastaamatta näihin kysymyksiin itse. Mä en kykene uskomaan, että politiikassa mukana olevalla ihmisellä 20 kysymyksestä sillä ei ole puoli muuta vastausta kuin, että en mä tiedä, whatever, mulla ihan se sama. Mä en usko, että sä kykenet ole poliitikko ja ole noin neutraali kaiken suhteen. Se on taktikointi. On tehokkaampi vastata neutraali kuin jättää vastaamatta. Todennäköisesti silloin sä saat suurempia prosentteja vaalikoneessa. Lyhyestä virsikaunis, älkää luottako vaalikoneisiin absoluuttisena kertojana siitä, että kuka on teidän ihanne ehdokas. Tehkää mieluummin, nähkää vaivaa ja tutustukaa ehdokkaisiin itse. Vaalikoneita voi käyttää auttamaan, ohjaamaan oikeaan suuntaan, mutta kannattaa olla tietoinen, että vaalikoneissa on tosiaan näitä ongelmia, mitkä tekee niistä epäluotettavia. Ehdottomasti olkaa vaalikoneiden kanssa tarkkoja. Vaalikoneet ymmärretään kuitenkin, että vaalikoneet on pitkälti median omaa hössötystä, jolla ne saa klikkejä ja huomiota. Joku Iltalehden vaalikone on joku semmoinen, josta ne hyötyy rahallisesti, kun ne laittaa sen esille. Ne ei tee sitä ajatuksella, että tämän täytyy olla 100% korrekti ja asiaan kuuluva. Ne tekee sen takia, koska se on tosi hyödyllistä tehdä. Ne tiedostaa itsekin, että siihen liittyy tämmöisiä epäeettisiä kysymyksiä, kuten mitä jos ehdokas ei ole rehellinen. Olkaa tietoisia siitä, että vaalikoneet, paitsi ne on epätarkkoja, vaalikoneet myös on riittämättömiä kuvaamaan meille, että millainen ehdokas on. Se, minkä takia moni ehdokas saattaa vastata neutraali, on, koska ne haluaisi sanoa, että mä olen tätä mieltä, mutta kysymys on liian tönkkö, mä en voi vastata tähän kyllä tai ei.
sen takia monesti monet saattaa jättää myös neutraaliksi ja yrittää sitten selittää erikseen. Mutta niin kuin keskivertoihmisellä, kun me käydään vaalikone läpi, me katsotaan vaalikone vastaus ja ollaan silleen, okei, Johanna Leponeemi 23%, ei hassumpi, mä oon sen kanssa sitten näköjään aika samaa mieltä. Ja sit sä todennäköisesti et edes tiedä, mistä sä oot samaa mieltä. Ja vaalikoneet ei ole paras tapa tutustua ehdokkaisiin. Olkaa sitä tietoisia, suhtautukaa niihin aina varauksella. Aina varauksella. Kerran yksi vassaripoliitikko tuli mulle TikTok-aikana, joku vihreiden poliitikko tuli mulle valittamaan siitä, että mä kritisoin vaalikoneita, koska ne näkee oikeasti paljon vaivaa vastatessa niihin. Niin mun vastaus on, että hyvä, jos sinä näet vaivaa, kaikki ei näe vaivaa. Ja se, että sä näet vaivaa vaalikoneen täyttämiseen, ei tarkoita, että vaalikoneet toimii hyvin. Tsempit teille ehdokkaille, jotka näette vaivaa noihin vastaamiseen. Mutta niin kuin tosiasia on se, että keskivertokansalaisen ei kannattaisi luottaa vaalikoneeseen. Testit, jotka hyödyntää sitä poliittista karttaa, on ihan kökköjä. Mä olen marksisti leninisti ja ne kartat yrittää aina leipomusta liberaaliin. Joo, nelikenttäkartoitus poliittisille arvoille on jälleen kerran riittämätön. Ei niin kuin, todellista nelikenttää ei oikein ole olemassa. Niin kuin, ei ole mitenkään kovin tyypillistä, että oikeistolainen esimerkiksi olisi oikeasti vasemmistolainen, koska oikeistolaiset arvot ajaa vasemmistolaisten arvojen päälle. Sä et voi samaan aikaan välittää ihmisoikeuksista ja olla oikeistolainen. Niin kuin oikeistolaisuuteen kuuluu hyvin pitkälti se, että on kyky hyötyä muista ja ajaa yksilön etuun. Että tämmöinen nelikenttäisyys, oikeisto, vasemmisto, konservatiivi, liberaali, se ei oikein toimi. Ja se antaa meille aina sen harhan, että etenkin että konservatiivisia vasemmistolaisia olisi olemassa merkittäviä määriä, mutta me ei vaan ikinä saada esimerkkiä siitä, ketkä on semmoisia. Niin kuin vasemmistolaiset on konservatiivisia monesti silloin, kun ne on vanhempia ja jäänyt kehityksestä jälkeen, ja ne on enemmän semmoisia niin kuin vanhan kulttuurin ylläpitäjiä edelleen, koska ne on kasvanut sen vanhassa kulttuurissa. Että niin kuin arvopohja muutenkin muuttuu nimenomaan kulttuurin mukana. Meillä tänä päivänä meillä on oikeistolaiset enemmän liberaaleja, mitä meillä oli vasemmistolaiset 50 vuotta sitten. Että nämä on asioita, mitkä muuttuu. Sen takia sitä on tosi vaikeaa mitata jollain tuommoisella oikeasti nelikentällä, että mitkä on meidän arvot. Että siinähän me tullaan siihen ongelmaan. Että se on vahva niin kuin arvopohjassa ristiriita. Koska vasemmista oikeisto usein talouspositioon viittaava, niin on. Mutta sen takia meillä nimenomaan tämä nelikenttätesti on harhaan johtava. Koska kun me katsotaan sitä, niin jostain syystä se on tämä slotti, joka on aina tyhjä. Tämä on aina tyhjä. Niin kuin konservatiivinen vasemmistolainen, mikä vittu se on? Mikä vittu se on? Liberaali oikeistolainen voi olla määritelmällisesti, mutta konservatiivinen vasemmistolainen on hyvin vaikea olla. Ja silloin me todennäköisesti puhutaan niin kuin kansallissosialistista, joka taas ei oikeasti ole arvomaailmaltaan vasemmistolainen. Natsien vasemmistolaisuus on vain larppia, jolla yritetään vidota ihmisiin. No sanoppa muuta.